Istuitte sinne? Joo, mä istuin. Kun menee... Jeesukseni muutti mun. Halleluja.
Tervetuloa kaikki tähän tilaisuuteen ja mun nimi on Tom Bolström. Olen tämän järjestävän seurakunnan pastori ja olet sydämestä tervetullut ystävä läheltä ja kaukaa tähän tilaisuuteen. Ja tervetuloa Heikki Raatikainen. Joo. Kiitos. Heikin kanssa ollaan myöskin tuttuja jo aika pitkältä matkalta. Muisteltiin, että ollaankaan me 90-luvulla, vai menikö jo 2000-luvun puolelle, kun ollaan tavattu ekoja kertoja. Mutta pitkä on matka ollut ja eikä tarvitse sanoa, että pitkä ja kivinen. Vaan tämä on ollut aika auvoisa, Heikki, sun kanssa tehdä matkaa. Tarpeeksi harvoin kun nähdään, niin hyvin pärjätään. Joo, kyllä Heikin kanssa pärjää, kun harvoin näkee. Joo. Heikki on nykyisin Korpilahdelta ja viimeisin komennuspaikka on ollut siellä Tikkakoskille helluntaiseurakunta ja sieltä ne vaan, aina vaan nuoremmat ja nuoremmat miehet jää eläkkeelle. Joo. Hienoa Heikki, kun pääsit. Heikki puhuu tänään tässä tilaisuudessa ja myöskin jälkimmäisessä sekä huomenna juhlat jatkuvat. Kello 11 on juhlien päätösjuhla, jossa Heikki myös mukana. Ja tilaisuudessa on myös Marian Rantala ja meidän Heidi on järjestäneet lapsilta upeita ohjelmaa siellä. Eli tilaisuus on aivan koko perheen juhla. Voi sanoa, että vauvasta vaariin. Lisäksi siellä kuullaan tämmöistä aika uutta juttua. Tämmöinen hellareitto ja papislaisten yhteinen noin 20 hengen kuoro. Halleluja! Hienoa kuorolaiset, osa olettekin jo täällä paikalla ikään kuin virittäytymässä tuota huomista varten. Ja sitten huomenna tuon tilaisuuden jälkeen niin juhlien aivan viimeiset siunaukset jaetaan teltan purkutalkoissa, joka alkaa siinä välittömästi tilaisuuden loputtua, jos sää sallii. Eli jos tuntuu, että vähän oli kuivat juhlat, että ei oikein päässyt sillä lailla, niin jääpä purkamaan telttaa. Jumala ei jää velkaa kuule. Silloin siunauksia satelee sitten. Voi tulla pitkin iltaa kotona. Tässä alkuun kuultiin Herran veljet musiikkiryhmää, jota kuulemme pian lisää. Herran veljet on tämmöinen upea, aika pitkän linjan ryhmä myöskin, jossa niin kuin kaikissa ryhmissä välillä vähän vaihtuvuutta. Siinä on helluntai vapis kokoonpanoa Seinäjoelta. Ei olekaan Seinäjoelta. Ei ole. Alajärveltä, Lapualta ja Unkarista saakka on saatu vahvistusta tähän bändiin. Ja ei ollutkaan. Se oli se toinen ryhmä. Niin entä se on Unkarista? Olet käynyt, no niin. Sitä mä ajattelin. Se oli Härmän miehiä, tämän mies. Ja tosi paljon näitä kokoompana, kun alkuun kun mä muutin Lapualle, niin mä ajattelin, että täällä on joka toinen vastaantulija muusikko. Ja täällä on niitä paljon. No niin, muutama tiedotusasia. Materiaalipiste löytyy tuossa teltan oviaukon vieressä pöydällä. Siitä saat ottaa ihan ilmaiseksi luettavaa mukaan. Esirukouspalvelu toimii tuossa teltan sisällä. Esirukouspalvelijalla on vihreät kyltit tässä rintapielessä, niin voit heitä nykästä hiasta. Ja meillä on kahvila- ja makkarateltta, niin kuin varmasti näitte. Ja teitte myöskin hajuhavaintoja tuossa, kun kävelitte ohitse. Se palvelee kaiken aikaa muuten, paitsi tilaisuuksien aikana. Tilaisuuksien aikana on parempaa tarjolla täällä teltassa. Lasten toimintaa on seurakunnan sisätiloissa. Sosiaalitilat myöskin seurakunnassa. Ensiapupiste on kahvilateltassa. Ja sieltä löytyy turvallisuussuunnitelmaa myöskin. Ja
Tässä ennen kuin rukoillaan, niin yksi Raamatun paikka, ja saanko pyytää rukoilijat sieltä? Jorma, tervetuloa. Ihana nähdä Jormaa. Jorman. Tässä on, kuulkaa, mun yksi semmoinen tukihenkilö silloin 90-luvun alkupuolella, kun sain uskoon tulla. Hän tuli aivan yllätyksenä. Tuli myöskin Tampereelta asti tänne meille juhlille. Tervetuloa. Luukkaan evankeliumi, noustaanko ylös? Luetaan Jumalan sanaa lyhyesti tässä. Luukkaan evankeliumi 19 ja 10. Vähän jatkan siitä, mihin Maija eilen illalla jäi. Täällä sanottiin näin. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Halleluja. Ystävät, en ole mikään kielinikkari eikä tieteilijä, mutta yksi käännös kääntää tämmöinen sanoo näin, että ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut oli. Se oli kateissa, mutta se ei ole enää kateissa. Eli tämä ilmaisee sen, että se on jo löytynyt. Hallelujaa. Ja ystävä, sinäkö tänään olet tämän telttavaatteen alla, olet nähty, olet huomattu, olet löydetty, etkä ole enää hukassa, etkä ole kateissa Jeesukselta. Halleluja. Jeesus tietää, vaikka kuinka tuntuu, että Jumalakin on luottanut minun kotiosoitteen, ei ole. Jeesus tuli etsimään sitä, mikä oli kadonnut, mutta ei ole enää. Rukoillaan. Kiitos Jeesus, me kiitämme tästä pelastussuunnitelmasta, joka kattaa koko maailman, kaikki ihmiset. Kiitos Kristus, että tänä iltahetkenä sinä katsahdat tämän joukon puoleen, joka on tämän telttavaatteen alle kokoontunut. Ja kiitos väkevä mestari, että sinä, joka olet luonut ihmisen, joka olet luonut meille korvat, olet luonut silmät, sinä näet tänä iltana meidän jokaisen. Tiedät meidän tarpeemme. Sinä tahdot ilmestyä ja auttaa. Ja näyttää, Kristus kallis, että sinä olet elävä ja voimallinen. Jeesuksen nimessä me tahdomme julistaa sinun nimesi valta, suuruutta ja voimaa. Toinen toistemme elämän ylle. Ja me näemme, siinä on kaikki, mitä me tarvitsemme. Kiitos, sinä on pelastus. Syntien anteeksi saaminen. Sinä on terveys. Sinä on iän kaikkisen elämän toivo. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä. Siunaa tämä juhlakansa, joka on kokoontunut tähän sinun pyhien kasvoisi eteen. Kiitos Kristus, että me saamme kokea sitä, niin kuin sinä olet itse sanonut, että sinä et muutu. Sinä et muutu, vaan sinä tahdot ilmestyä tänä päivänä jokaisen ihmisen kohdalla, joka avuksi huutaa sinun nimeäsi, Isä, Jeesuksen nimessä. Joo, kiitos Jeesus siitä, että Herra, sinä olet tullut, Herra. Herra, jos et sinä olisi tullut, niin meillä ei olisi mitään toivoa. Mutta kiitos siitä, että meillä on tänä iltana toivo tämän toivottoman ajan ja toivottoman maailman keskellä. Herra, kiitos siitä, että Herra, meillä on tulevaisuus ja toivo sinun tykönäsi. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä olet tullut tähän telttamajaan ja kiitos siitä, että Herra, sinä saat tänään kuulla evankeliumin, se joka pelastaa sinun sielusi. Ja kiitos siitä, että Herra, sinä tahdot, ettei yksikään, joka sinuun uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ajattele, sinä voit tänä päivänä saada iankaikkisen elämän toivon omaan elämääsi, se joka ei lopu koskaan. Kiitos Jeesus, että Herra, puhuttelet tänä päivänä. Herra, siunaat todistajat, siunaat puhujat ja kiitos siitä, että Herra, sinä olet, Herra, meidän kaikkien keskellä ja sinä johdat tätä kokousta nimessäsi
Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Ja nyt Herra meni laulaa meille yhden laulun. Ja tämän laulun jälkeen me kuullaan, päästään mielenkiintoisen Minun tarinani -osioon, jossa tänään meillä äänessä on Eija Vuorinen Komu. Olkaa hyvä. Niin, rauhaa Herran velinkin puolesta kaikille. Ja tuolla laululla, millä me aloitettiin, niin siinä sanotaan, että kun kerran täältä lähdetään, niin kaikki tänne jää. Tässä jäsi jo huomaa, kuinka lyhyt on ihmisen elämä. Kuinka hetken täällä ollaan. Ja niin kuin tämä veli rukoili tässä justi, että on valtavaa, kun on mahdollisuus. Ja sen takia ja iankaikkisen elämän toivo. Sen takia mä sain sydämen, että täällä lauletaan sitä, kun yhteislaulukin lauletaan, niin lauletaan, on armo suuri ihminen tämä. Se on Newtonin tekemä laulu, orjalaivan kapteeni. Että tämä lyhyt elämä on täällä, ja ihminen voi olla minkälaista tahansa tehnyt, niin kuin on palkka murhaa ja kaikki on Jeesus pelastanut, semmoisiakin on tapahtunut. Niin, että kyllä se on valtava se armo. Mä vaan ymmärrän täällä. Tässä laulussa nyt, niin kaikki osaa varmaan melkein, ainakin kaikki osaa tämän kertosäkin, että tahdon elää tämän päivän rohkeasti, tahdon löytää jalanjäljet mestarin, tahdon olla uskollinen loppuun asti, kunnes Herran näemme kasvoista kasvoihin. Ja siihen me tarvitsemme nimenomaan Jumalan voimaa, että me voimme olla uskollisia loppuun asti. He vainosivat täällä ennen meitä. He sytyttivät soihdut pimeään. He vainosivat mestarimme teitä, vaikka moni mattoikin sen hengellään. He ahersivat työssä käsin herkin, he uneksivat maasta vapauden. He jättivät näin meille esimerkin, joka loistaa kauttaan vuosisatojen. Tahdon elää tämän päivän rohkeasti, tahdon löytää jalanjäljet mestariin. Tahdon olla uskollinen loppuun asti, kun ne Herran näe kasvoi. Missä on apostolit tänään? Ääni huutavan on hiljennyt. Kuka tahtoo käydä hänen ystävänään? Kuka pimeyttä vastaan nousee nyt? Missä ovat lapset aamuruskon? Kuka valon toisi maahan särkyvään? Mistä löydän sen isiemme uskon, joka ihmissydämme sai syttymään? Tahdon elää tämän päivän rohkeasti, tahdon löytää jalanjäljet mestariin. Tahdon olla uskollinen loppuun asti,
elämämme kasvoi sitä kasvoihin. Minä olen siis Eija ja olen tämmöinen uusi lapualainen. Synnyin nelivuoksisen perheen kolmantena tyttärenä ja isä ja äiti kuului vapaakirkkoon ja sisaruksien seurasin aika paljon näihin kaikkiin juttuihin, mutta ihan itse kävin siinä meidän kylällä luterilaisen kirkon pyhäkoulua ja sitten vapaaseurakunnan tyttökerhoa, ja nämä olivat olleet tosi mieluisia ja tärkeitä asioita. Ja sitten vapaaseurakunnan lastenleiri oli ihan siis semmoinen, että siinä oli siis ihan pakko päästä, se oli kesän kohokohta, ja siellä sai myös erittäin hyvää opetusta, että vieläkin muistan osa niistä, mitä olen siellä oppinut Jeesuksesta. Sitten mä olin kerran sukulaisissa alhuudella 10-vuotiaana, ja siinä setäni pihapiiristä, siinä oli myöskin lastenleirinä, minä tietenkin innokkaana sinne kanssa osallistumaan. Ja jossakin siinä puoli huolimattomasti joku kysyi, että ketkä teistä on uskossa? Minä tietenkin heti nostin käden ja samalla mä mietin, että niin onkohan mä. No, totta kai mä olin uskonut kaiken, mä olin elänyt siihen, että sitten sinä iltana mä yksin sängyssä pistin kädet ristiin ja sanoin, että Jeesus, jos mä en ole ollut uskossa, niin nyt mä ainakin haluan olla, tuu mun sydämeeni. Ajatelkaa, että uskon tullut voi olla näin yksinkertaista. Lapsikin sen osaa tehdä ja siinä ei tarvittu mitään sen kummallisempaa. Siitä lähtien mä olen tietoisesti ollut uskossa. Ja siis reippaasti yli 50 vuotta. Mä siitä täytyy sanoa, että siitä sen nyt heti arvaa, että siinä on niin Jumalan osuutta 99,9% ja mun osuutta 0,1%, koska se on nimenomaan se armo, joka riittää. Sitten murrosikäisenä
jotenkin se vielä niin kuin, mulle jotenkin tuli niin kuin henkilökohtaisemmaksi se usko. Mä en ainoastaan se niin kuin seurannut sisaruksia. Me pidettiin tuossa Vapaakirkolla teetupia, kun kutsuttiin sinne kadulta ja diskoista ihmisiä. Ja sitten siellä kun joutui niin kuin perustelemaan sitä omaa uskoansa, niin se jotenkin niin kuin tuli todellisemmaksi. Ja myöskin niin kuin henkilökohtaisemmaksi. Tämä on niin kuin mun suhde Jeesukseen. Ja mun onni oli se, että vaikka vanhemmat kuului vapaaseurakuntaan, niin koskaan ei tuputettu eikä työnnetty. Että kyllä mä sen verran kapinoin siinä murrosiassa kaikkea, että jos olisi yhtään käsketty, niin mä olisin voinut vastustamaan, että mä sain tehdä niin kuin mä itse halusin. Ja olen nyt aikuisena tajunnut sen, kuinka tärkeä juttu se on ollut. Jumala on mulle ennen kaikkea niin kuin semmoinen peruskallio, että elämän suurissa ratkaisuissa on aina saanut turvautua häneen, ja pienissä myös. Että totta kai täytyy käyttää omaa harkintaa, mutta Jumalahan sen harkinnankin antaa. Ja nyt viime aikoina mä oon jotenkin havahtunut huomaamaan siihen, että Jumala johdattaa myös silloin, kun mä en ole erikseen tajunnut rukoilla jonkun asian puolesta. Että kun mä oon kerta antanut elämäni hänelle, niin hän kyllä ohjaa mua silloin, kun mä en älyä jotain. Ja sitä turvautumista on tarvittu kyllä monissa ratkaisuissa. Muun muassa vastavalmistuneena opettajana lähdin Nepaliin opettamaan lähetystyöntekijöiden lapsia, niin ei siinä niin kuin omassa viisaudessa tai omin voimin tai omin rohkeuksin olisi sellaista uskaltanut tehdä. Joskus 20 vuotta sitten oltiin mieheni kanssa Thaimaassa ja me suoritettiin siellä sukelluskurssia. Siinä kun odoteltiin sitä sukelluksen lähtöä ja sitten sen kelluntaliivin avulla siinä kellusteltiin pinnalla ja mä katsoin sitä maisemaa, että onpa kaunista ja tästä ei niin kuin puutu yhtään mitään. Ja sitten välittömästi kun pisti päänsä veteen, ei tarvinnut edes mennä mihinkään 3 metrin syvyyteen, vaan välittömästi kun oli se maski naamalla ja kirkas vesi, niin siellä onkin toinen maailma. Ei mikään postikortti, televisioruutu, koko tämä 360 astetta. Se on toinen upea, kirkas, kokonainen maailma. Sitten kun nostin päänsä vedenpinaan, niin täällä on tämä toinen maailma. Ja mun mielestä tämä on niin kuin, usko on tätä. Usko ei ole mikään sellainen pikku kiva lisäke, jonka mä niin kuin otan mukaan tuonne olkalaukkuun tai joku kiva sovellus puhelimessa. Se on kokonainen uusi ulottuvuus. Ja tätä tarjotaan jokaiselle. Ja kun, niin kuin Jukkakin mainitsi tuosta, on armo suuri ihminen, niin kaikki, jotka mun tunteen tietää, että mä oon tämmöinen hirveä palelija, niin mä koen, että Jumalan armo on sellainen lämmin viltti, joka annetaan mulle lahjaksi. Mun tehtävä on vain ottaa se vastaan. Sitten mä voin joko kietoutua siihen, tai sitten toinen vaihtoehto, että mä kääriäpaan sen hyllylle. Ja arvaat varmaan kumpaa suosittelee. Amen. Amen. Kiitos Eija. Kyllä sä käärit tämän nyt niin kauniiseen pakettiin. Et kyllä me varmaan kaikki halutaan tänään käärityä tuohon pilttiin. Jumalan armoa. Halleluja. Jos velillä olisi siinä, olisiko pari laulua? Ja sen jälkimmäinen voisi olla se uurilaulu. Joo. Niin. Kyllä. Yksi laulu ja sitten yhteislaulu. Saadaan kaikki laulaa. Ja saadaan myöskin osallistua siinä muodossa, että kerätään tuon jälkimmäisen laulun aikana vapaaehtoinen rahalahja Jumalan valtakunnan työn hyväksi. Ja näiden laulujen jälkeen, Eka, ole hyvä. Miksi sanot minua hyvä?
Anteeksi nyt sitten, jos mä soitan tässä takki päällä, mutta vaikka mä oon näin tukeva mies, niin mennään tulla kylmä tässä, että tarvet toimii suurin piirtein normaalisti. Mut otan pois, jos jotakin häirittyä, niin kyllä on valmis ottaa sen pois. Oh.
Oikein hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Terveisiä yhtäsateisesta Keski-Suomesta, Korpilahdelta, sieltä Jyväskylän eteläpuolelta, kauniista pitäjästä, josta tänne ajelin. Tuossa sisaret pyysi yhtä laulua. Mulla ei ole sitä sanoja, mutta mä laulan niin pitkälle, kun mä muistan sitä. Eihän tämä mikään laulukilpailu. Mutta se poikkeus tehdään, että aina kertosäkeessä laulun nimi on Matkalla vain. Kertosäkeessä lauletaan kaikki yhdessä. Jeesus lauluni on ja niin edelleen. Ja täältä kun on niin hyvä näköala ympäri teltta. Minä näen jokaisen täällä istua. Jos mä huomaan tämän laulun aikana, että joku ei laula siinä kertosäkeen aikana, niin voi varautua siihen, että minä kutsun sinut tänne laulamaan yksin. Tällä pienellä painostuksella kaikki mukaan. Se menee E-mollista. Tämä on vähän epävirallista, mutta niin on minä. Olen matkalla vain, laulan kulkiessain. Laulun aiheena on mulla vapahtajain. Tämä taistojen tie, läpi kyynelten vie. Mutta matkan Jeesus luonuttaa, Jeesus vahvistaa ja johdattaa. Soikun lauluni aina, täällä kulkiessain, on aiheena rakas vapahtaja. Laulu kirkkaammin luonansa poika jättää. Vaan kaipaa minä en, näen vain Jeesuksen, joka osti muun kuolevan tuntuun. Jeesus lauluni on, Jeesus luonuttaa. Ja johdattaa, on lauluni aina, täällä kulkiessain, on aiheena rakas vapahtaja. Ja vielä mennään kerran, Jeesus lauluni on, Jeesus louduttaa. Jeesus vahvistaa ja johdattaa, soikon lauluni aina, täällä kulkiessain, on aiheena rakas vapahtaja. Aamen. Tämä kyllä kaikki lauloi, kiitos teille, ja jos joku ei laulanut, niin annetaan armon käydä oikeudesta, eikö? Sillä sen sanoman äärellähän me olemme ja elämme uskossa Jeesukseen Kristukseen. Niin kuin täällä kuulimme, ellei olisi tätä armoa, ihmeellistä armoa olemassa, niin ei meitä ketään täällä olisi. Kyllä me olemme itse kukin armon suurkuluttajia, kiitos Herralle. Sillä se on annettu
ihan ylitse vuotavasti. Se riittää meille kaikille. Yksi sana tähän iltahetkeen löytyy Johanneksen evankeliumin 6. luvusta. Tilanteesta, jossa Jeesus oli puhunut kansalle hyvinkin voimakkaasti siitä, että vain hänen kauttansa voi ihminen löytää totuuden ja yhteyden Jumalaan. Tämän johdosta jotkut olivat sitten loukkaantuneet ja vetäytyneet pois. Ja sitten jakeessa 67 sanotaan näin, että Jeesus kysyi niiltä 12, ette kai tekin tahdo mennä pois. Simon Pietari vastasi hänelle, Herra, kenen luo me menisi? Sillä sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Ja me uskomme ja tiedämme, että sinä olet Jumalan pyhä. Aamen. Jotakin sydämelläni on tähän iltaan siitä, mitä on pyhän kosketus. Mitä tapahtuu, kun ihminen kohtaa elämässään jotakin jumalallista, joka on pyhää? Itse tulin herätykseen 70- ja 80-luvun taitteessa. Elin silloin vaikeita elämäni vuosia, olin paljon vankilassa ja elämäni oli hyvin rikkinäistä, ahdistavaa, joskus jopa lähellä kuolemaa. Mutta tuolla vankilaoloissa muurit eivät kuitenkaan pidätelleet häntä, joka on pyhä ja joka on rakkaus ihan samanaikaisesti. Vaan hän alkoi lähestyä minun elämääni ja se vaikutti minussa niin, että minä salaisessa mielessäni, paljastamatta sitä vankitovereille, sehän on sama kuin maansa myynyt, mietin, mitä on näiden uskon asioiden takana. Ja niin, kun herätys syveni minussa, olin sitten erään kokouksen siellä vankilan ruokasalissa ja edesmennyt vankila lähetti armoitettu mies Akseli Hirvaskoski oli saarnaamassa. Ja minä muistan, kun kokouksen loppuhetki tuli ja kysyttiin, kuka haluaa esirukoista puolestaan. Ja minun teki niin mieli nostaa käteni. Mä panin kädet näin ristiin, että tuolta väleistä näkyy, että näkyykö, nostaako kukaan muu vankilan pojista kättä. Niin kuulkaa kiinni, minä olin ihmisten mielipiteissä, että minulla oli valtavan tärkeää, mitä nämä linnan venkulat minusta sanoo ja ajattelee. On se merkillistä. Ja pelkäsin kaiken lisäksi sitä, että jos minä tulen paukahan, mä luulin, että uskoon tullaan jotenkin paukahtamalla. Ja minä ajattelin, että jos minä paukahan uskoon, niin minä menetän elämästäni kaiken vapauden. Ja minä 3-4 kopissa lusin. Ja minä pelkäsin loppujen lopuksi sitä, että tämän kaiken, kun minä menetän, jos on elämäni Jeesus. Niin minä olin, mutta tuossa kokouksessa kuitenkin nostin käteni ylös. Amen. Ja menin sinne alttarille, se oli syyskuuta 81, mä muistan vielä sen. Ja kun tuo veli rukoilee minun puolestani,
En minä kuullut, mitä hän sanoi. Enkä muista, mitä itse pyysinkään. Mutta sen, mitä minä tunsin, minä muistan. Se oli aivan selkeästi, että minä tajusin, on olemassa jotakin pyhää, mitä minä en tiedä. Jotain sellaista, mistä minä olen ulkona. Ja tunsin melkein niin kuin pyykkikone olisi pyörinyt jossakin mun syvällä sisimmässä, niin sellaista puhdasta koin oleman olemassa. Mutta siitä vielä elämä meni ja kesti aikansa ennen kuin tuli vappuaatto vuonna 1983, jolloin Kokkolan T-tuvalla pitkän ryyppyputken juoneena menen sinne ja siinä hetkessä Jeesus ilmestyy uudelleen minun elämääni. Jos sinä olet joskus epäonnistunut näissä asioissa, ei se ole päätepiste. Ei siihen kaikki lopu, vaikka minä luulin niin, että kun ei tästä kerran tullut siellä vankilassa tästä uskoelämästä mitään, niin Jumala ei enää vastaanota tällaista. Se oli sellainen saatanallinen valhe, joka eli minussa, mutta siellä nuo nuoret sanoivat siellä T-tuvassa näin, että Jeesus on sanonut näin, että joka minun tyköni tulee, minä en heitä pois. Siinä oli minulle tuona iltana sellainen evankeliumi, joka muutti minun elämäni. Sain koskettaa uudelleen sitä, joka on pyhää. No, tällaisessa pyhän kohtaamisessa Moosekselkin sanottiin siellä, Joosualle sanottiin, että riisu kengät, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä. Mikä siitä paikasta teki pyhän? Mooseshan näkee siellä kuumassa erämaassa, kuinka pensas paloi. Se ei ollut mikään ihme kuuman erämaan kohdalla. Mekin olemme nähneet Kreikassa, minkälaiset metsäpalot on ja kuinka kuumuus niitä lietsoo. Se ei ollut Mooseksen mikään ihme, mutta hän alkaa kiinnittää huomionsa siihen, että kun tuo pensas ei sammu ollenkaan, se ei pala loppuun. Miksi pensas ei pala poroksi? Tätä on kuulkaa minullekin monet kaverit monesti ihme. Miten te jaksatte aina sitä Jeesuksesta veivata? Ne on tottunut, että on lukee jonkun kirjan parin kertaa, niin ei sitä sitten sen enempää. Heille ei ole avautunut se, että tämä pyhä persona elää henkensä ja sanansa kautta. Ja vaikuttaa. Siksi me olemme uudelleen, ja tämä sana elää meille uudella tavalla pyhän hengen vaikutuksen kautta. Pyhä maa on aina siellä, missä Jumala puhuu sinulle. Missä Herra on läsnä, siellä on pyhä maa. No mitä tapahtuu pyhän koskettamisessa? Minä väitän, että ihminen aina muuttuu, kun hän kokee pyhän kohtaamisen. Ihminen ei lähde pyhän kohtaamisesta koskaan ihan samanlaisena, vaan se muuttaa niin kuin täällä on otsikkokin. Hän muuttaa kaiken. Seuraavana vappupäivänä, kun vappuaattona olin tullut uskoon. Vappupäivänä aamuna, jopa silloin yöllä jo minun äitini näki sen, että Jeesus muuttaa kaiken. Kun tuli kotia yöllä sieltä T-tuvalta, äiti nuori oli nukkumassa, sillä oli yleensä sellainen villamyssy päässä, kun se nukkui siellä omassa huoneessa. Minä tulin yöllä sinne ja panin kamariin siihen valot ja sanoin, että kuule nuori,
Minä olen tullut uskoon nyt. Mä muistan vieläkin äiti vainaan silmät, kun ne tuikki sieltä peikalalta. Ja hän sanoo, älä poika sekoile semmosilla. Se luuli, että nyt on taas joku konnuus menossa. Olihan minä joskus kylän kuppilassa valehellut, että äiti muori on kuollut ja ne otti osaa ja tarjos kaljaa. Äiti luuli, että nyt tuo poika alkaa tällaisilla asioilla ja se ei ole sopiva. Mutta aamulla hän katselee muutosta. Nimittäin joka aamu mä pyysin kaljarahaa ja jos ei se antanut sitä, niin annais pingolappuja, että mä saan vaihtaa niitä. Tuona vappuaamuna tätä ei enää tapahtunut. Äitini katselee, kun sanoo, että minä olen tullut uskoon ja kohta sieltä baptistikirkosta tulee ne nuoret hakemaan minua kokoukseen. Äitin naama oli ainakin tämän mittu. Se oli ensi asioita, mitä hän näki. Jeesus muuttaa. Ajatelkaa Paavalia, joka elämän työkseen vainos uskovaisia ihmisiä, kristittyjä. Tappo heitä, äänesti sen puolesta, että heidät telotetaan. Ja oli niin innokas tässä vimmassaan, että pyysi, että saa vielä ulkomaille asti lähteä niitä ottamaan kiinni. Minä uskon, kuulkaa, että tässä teltassa ei ole yhtäkään niin syntistä ihmistä kuin Paavali oli. Joka vaan sen tähden, että joku on kristitty, meni ja kivitti hänet hengiltä ja vaati hänet tuomittamaan. Eiköhän me kuitenkin anneta toisten ihmisten, vaikka ne ajattelis mitään, niin olla koko lailla rauhassa ajatuksena. Mutta ei Paavali. Hän jahtasi, kunnes yhtä äkkiä Jeesus ilmestyi tälle vainoajalle. Niin, että hän kaatua pelmahtaa maahan ja kyselee yhtä äkkiä, kuka sinä olet. Hänen mielensä muutettiin. Siitä alkaa koko uuden elämän voima ja valta, kun ihmisen mieli muuttuu. Mielen alueella ihmiselämää johdetaan. Se on se meitä kuljettava, meissä vaikuttava ja meidän elämämme jälkiä vaikuttava asia meidän mieleen. Teot ja asiat, sanat monesti tulee sen jälkeen. Ja siksi uskoon tuloa, parannusta kutsutaan täydelliseksi mielen muutokseksi. Yhtäkkiä tämä, joka vainoaa, alkaakin rakastamaan. Käsittämätön muutos. Johannes oli mies, joka oli siellä saaressa, jossa vankeja pidettiin. Hän ei ollut muuta tehnyt kuin saarnannut evankeliumi 90-vuotiaana miehenä. Hän on vankisaarella. Voidaan kuvitella, että mitä Johannes siellä ajattelee. Hän istuu rantakivillä ja tutkijat sanovat, että sitten saarelta näkyy hyvällä ilmalla Efeson kaupunkiin asti, jossa hän oli ollut paimenena vuosikymmenen. Mä voin kuvitella Johanneksen, kun hän istuu, katselee meren toisella puolella kimmeltävää, näkyvää elämäänsä, jota hän oli tehnyt. Muisteli seurakuntalaisia, seurakunnan nuoria ja vanhoja. Yksinään ja odottaa omaa kuolemaansa. Yhtäkkiä tapahtuu jotakin odottamatonta. Jumala
Kristuksessa ilmestyy hänen elämäänsä. Mistä tiedän, että hän jollakin tavalla pelkäsi? Eihän minä ole Johannesta nähnyt. Tiedän siitä, että ensimmäiset sanat, mitä hänelle ilmestynyt Jeesus sanoo, älä pelkää. Minulla on kuoleman ja tuoleman avain. Se on melko voimakas sana. Siinä hetkessä pelko häviää. Pyhän kosketus muuttaa niin, että pelko väistyy. Hän tajuaa, minä kuulun hänelle, joka omistaa nämä kuoleman ja tuoneman avaimet. Hän sanoo ilmestyskirjassa, että minulla on Daavidin avain. Ja kun hän avaa sinulle taivaan oven, niin sitä ei perkele eikä kyläläisekään voi panna kiinni. Se on auki Jumalan pojan voimasta. Halleluja. Kyllä minunkin kohdalla joku oli eri mieltä, että ei sitä nyt vaan tuolla lailla. Mutta kun Jeesus vaan tekee sillä lailla, halleluja, että ihminen saa synnit anteeksi ja pelastuu ja alkaa elämään uutta elämää. Sano ihmiset mitä lystää. Lopuksi. Poika, joka oli joskus omistanut turvallisen kodin, oli lähtenyt matkalle, jolla matkalla hän ryvetti itsensä, menetti kaiken, mitä menetettävissä on. Minä kävin pari päivää sitten vaimon kanssa. Mä tapaan nyt vaimon lomalle vähän ajelluttaa sitä, niin se on hyvä matkara. Saa vähän makkaraa enemmän. Minä ajelutin ja käytiin Sysmässä ja käytiin katsomassa Olavi Virran syntymäkylänsä olevaa hänen muistopatsastaan. Ja otin valokuvaksi. Puhelimme siinä emännän kanssa, että ajattele, kun siinä luki, että jossakin torpassa vuonna 15 syntyi Olavi Virta. Ei ne taineet siellä torpassa tietää, että minkälainen poika sieltä syntyy ja minkälaiseen tähtiloistoon se kerran nousee. Ja itsekin, vaikka en sitä musiikkia olen harrastamassa, tiedän tuosta Olavi Virran äänenväristä, en tiedä toista, jolla ääni soi kaikissa korkeuksissa ja mataluuksissa hyvin ja hyvällä tavalla. Hän oli mestari siinä ja hän nousi tähtiin. Mutta jos ei siellä torpassa silloin sitä tietty, ei myöskään siellä kirkkaimmassa tähtiloistossa ajateltu, minkälainen syöksykierre johtaa karuun loppuun. Maailman alttareille, kun ihminen uhraa itsensä, maailman alttarit ovat monesti sellaisia, että ne syövät elävältä uhrinsa ja uhraajansa. Tuhlaaja poika oli juuri näin menetellyt. Hänellä oli tähtiloisteensa, kunnes tuli tuo sama karu tilanne syöksyviltä alaspäin, aina sikakaukaloille asti. Siellä hän muistelee sydämessään, isän kodissa oli rengeilläkin kunnon ruoka. Ja niin hän tekee elämänsä päätöksen. Hän lähtee paluutielle. Ja mielessään ajattelee, jospa pääsen edes renniksi vanhaan kotitaloon. Tämä mielessään poika
tekee matkaa. Ja sitten hän tulee, ja jo paljon ennen kotoa, hänen isä vanhuksensa juoksee häntä vastaan, mikä oli aivan käsittämätöntä siinä kulttuurissa ja siinä esimerkissä. Vanhan miehen juokseminen oli täysin epäsovinnaista. Mutta nyt kun poika tulee, se kuvaa jotakin, kuinka Jumala täydellä sydämellään haluaa pojan painaa syliinsä. Ja niin tapahtuu. Minä voin kuvitella, kun minulla on hyvä mielikuvitus, kuinka isän isot lapiomaiset kourat peittää pojan sinne suureen syleilyyn. Hetken hiljaisuuden jälkeen sieltä sylistä alkaa kuulumaan: isä, minä olen tehnyt syntiä, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi sanotaan. Hän koki, että hän on menettänyt asemansa. En enää ansaitse. Sanotaan siinä, ja hän sanoo myös, että en ole sen arvoinen. Tiedätkö, tämä on langenneen ihmisen useimmiten oleva mielentila. Minullekin on moni sanonut lankeemuksen jälkeen, en minä enää ole sen arvoinen. Myös eräälle toiselle pastorille, vanhalle papille, oli mies, joka oli aloittanut uskontiensa kirkkaasti, ja sitten oli käynyt semmoinen, että hän oli retkahtanut oikein rätällä lammikkoon. Siitä kun mies tointuu, niin hän katuu syvästi ja kokee, että ei enää. Hän tulee saarnamiehen seurakunnan pastorille ja sanoo papille pääpainuneena alas: en minä kelpaa. Minusta tuntuu, että minä en enää kelpaa. Tiedättekö, mitä tuo pappi sanoi, tuo saarnamies? Ja sitten vasta kysymyksen: milloin sinä olet sitten kelvannut? Siitä alkaa sellainen vyödin purkaminen, jonka kautta tuo langennut ymmärtää, että silloinkin kun hän uskon elämänsä eli kirkkaimmin ja parhaimmin, silloinkin hän kelpasi vain hänen tähtensä ja hänen kauttansa. Ja tämä, ystävä, ei ole muuttunut sinun ja minun kohdalla. Tänäänkin on, sinä kelpaat, kun sinä tulet hänen tykönsä, kohtaat hänet. Hän on pyhä, mutta hän on rakkaus. Siellä sylissä, kun hän sopertelee tätä, että minä en enää ole se arvoinen, isä huutaa jo palvelijoille, että tuokaa puhtaat vaatteet ja pukekaa tämä poika ja sormus sormeen ja pankaa kengät, sandaalit jalkaan. Hän, joka oli pois, on nyt jälleen tässä ja nyt. Minkä pyhän kohtaaminen muutti? Muutti jälleen tuon lapseuden kohdalle. Voi kuinka ilosta ja vapautunutta on tänä iltana ymmärtää, että minä olen hänen lapsensa. Kyllä minussa on vikaa, minä voin antaa emännän puhelinnumero, soittakaa sille. Kyllä sieltä tulee asioita, jotka kaipaa vähän muutosta. Ja muidenkin ihmisten. Mutta silti minä olen tämmöisenäni hänen omansa ja tämmöisenäni minä myös palvelen häntä.
En enää jaksa odottaa, että minusta tulisi tuonnempana vähän fiksumpi ja parempi. Kyllä se taitaa olla niin, että tämmöinen menee loppuun saakka. Mutta hänen omanaan. Oletko tänä päivänä sen tarpeessa, että mielesi saa muuttaa? Oletko nainen, joka 18 vuotta oli sidottuna, saatanan sitomana, eikä koen pystynyt oikaisemaan itseänsä? Kun hän siellä temppelissä näkee Jeesuksen ja hänet kutsutaan sinne eteen, mikä oli sinänsä vaikea temppu, kun se temppelin alaosaan ei saanut nainen mennä ollenkaan. Jeesus kutsuu hänet tykönsä. Sekin oli epäsovinnaista. Rakkauden aikaansaamaa epäsovinnaista. Ja siinä kohtaamisessa nainen saa oikaista itsensä 18 vuoden jälkeen. Tänään voi sinun iltasi, tänään sinä voit oikaista itsesi. Minä olen Jumalan lapsi, Jeesuksen Kristuksen tähden. Käydään rukoukseen ja siunataan ja rukoillaan toistemme puolesta. Ja tuletko Tomppa tänne mun kanssa rukoilemaan yhdessä Jeesuksen nimeen? Kiitos Jeesus. Me voitaisiin nousta ylös. Herra Jeesus. Kiitos Jeesus. Herra, me olemme sinun kasvojesi edessä. Herra, me olemme pyhän äärellä silloin, kun me olemme Jumalan sanan, Jumalan hengen läsnäolossa. Kiitos Herra, että me saamme ihmisinä etuoikeutetusti tulla sinun tykösi. Ja sinä olet jo tullut meidän tyköisi. Aivan niin kuin Tomppa luki täällä, Jumalan poika tuli tähän etsimään niitä, jotka olivat kadonneita. Kiitos, että sinä olet tullut. Me emme ensimmäisenä ole tulleet sinun tyköisi, vaan sinä olet tullut meidän tykömme. Sitä olet tullut tänäkin iltana pyhän henkesi ja evankeliumin iankaikkisen sanan kautta. Ja nyt me haluamme rukoilla Jumalan edessä, että sinä tulet saamaan, Herra, kiitos, että sinä annat täydellisen vapauden ihmisen sydämeen tänä iltana. Täydellisen päästön kaikesta, mikä painaa. Herra, me rukoilemme, että sinä voit tehdä terveeksi tänä iltana. Herra, jostakin sairauden voimasta, kiitos Jeesus, että sinulla on kaikki valta taivaassa ja maassa. Kiitos Jeesus. Ja tässä kun rukoilemme, niin haluan kysyä, kuinka moni on sellainen, joka haluaa, että häntä muistetaan rukouksin tänä armon iltana. Voit kätesi nostaa. Herra näkee teidän tarpeenne. Tom veli tulee tässä rukoilemaan. Halleluja, halleluja. Kiitos Isä. Aivan kokemuksena ja Herra tietoisuudessa myöskin se, että sinä Isä, josta myöskin sanottiin joskus, sinä vanha ikäinen ja sinä vanha ikäinen käyskentelet keskuudessamme. Kiitos Isä. Kiitos Jeesus, pyhän henkesi kautta ja sanasi kautta käyskentele tänään Jumala kansasi kiitoksen keskellä. Ja Herra, kiitos, että näet nuo sydämet ja nuo kädet, jotka on kohotettu Jumala, ne on kohotettu sinulle. Ja kiitos Jeesus, että sinä todella Jeesus tänään olet tullut etsimään sitä, joka kadonnut oli, vaan ei ole enää, vaan on löytynyt. Halleluja. Kiitos, että Isän
syli on avoin. Jumala, tiedät kaikki nuo aiheet, mitä käsin nostojen taakse myöskin kätkeytyy. Isä, otat nuo kaikki rukousasiat tänään sinun syliisi. Halleluja. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä. Siunaa juhlakansaasi, niin kuin vain sinä taidat ja voit siunata. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Herran veljet, tässä laulaa muutamia lauluja ja näiden laulujen aikana myöskin voit tulla tänne etupenkkiin istumaan. Sun kanssa rukoillaan. Voit mennä tuonne rukoustelttaan. Esirukouspalvelijat ovat siellä jo ja tulevat sinun kanssasi rukoilemaan. Ystävä, tämä on kenties sinun iltasi. Halleluja. Ja tässä Herra vede laulaa, rukoillaan, kiitetään Herraa ja harrastetaan myöskin seurustelun sakramenttia. Jos koet Jumalan, se on koskettunut, hoitanut penkkiin, niin voit hakea kahvilateltasta vähän virvoketta ja tulla tänne telttaan sitten istuskelemaan. Ja kello 20 jatketaan seuraava tilaisuus, jossa Heikki on mukana ja herraveljet vielä musaavat siellä. Ja sitten kuullaan kaunista laulua Heidi Häkkiseltä. Ja sitten siellä on yksi raspikurkkukin, joka yrittää laulaa. Tervetuloa. Älkää ottaa kalamunia ja kiviä mukaan. Joo. Amen. Thank you.
jos vaikka runko tuhoutuu. Ja siinä verso uusin on. Ja kun on oikein vaikeaa, niin Herra vastaan vahvistaa. Taas juuret kasvaa ja upeiden raikkaa tavoittaa. Ja kun on oikein vaikeaa, niin Herra vastaan vahvistaa. Taas juuret kasvaa ja upeiden raikkaa tavoittaa. Jotain